Heming. Počovaná Hemingová prihrávka, ktorá sa dostala do útočného pásma, nebola to offsideová situácia. A zakončenie Olivera Subanta prináša vyrovnanie na 1-1. Takéto priamočiare a bleskové akcie zatiaľ fungujú jednému aj druhému tímu. Prinášajú nebezpečné situácie. A teraz priniesla takáto situácia aj prvý zápasový gól Finnov. Ešte raz to nahodenie do útočného pásma. Kaatuu laukausta yrittäessään, Tappara iskee vastaan. Ja täältä tullaan alueelle ja siitä Rautiainen kiepauttaa tolppa ja paluukiekko sisään. Ja sieltä nostaa Tappara avausmaalin tälle illalle ja se on nimenomaan debutantti Oliver Suvanto, joka tekee Tapparan liigakauden 25-26 ensimmäikäs vaihto. Siinä oli munokas vaihto. Sitten Tappara jatkaa ja nyt on puolestaan paikassa Jokipakka ja Jokipakka pistää verkot tötterölle. Nyt ei enää pysty. Katsotaan, siellä jatkuu nimittäin pieni paini tuolla kulmassa. Pakalle siitä laadukas laukaus. Nykänen karvaa sieltä Kutserilta kiekon pois. Suvanto käy hakemassa ja pelaa taustalle sinne ja kiekko maaliin. Mut joo, Jokipakkaa olisi voinut nostaa tuossa jo monessa. Point of the opening period. 11-2 the shots on goal in favor of Finland, but a 2-1 lead. At the point, Beaulieu with a chance, rebound, score! Oliver Suvanto taps it home, and the 17-year-old restores the 2-goal lead. Jumping on the loose rebound, the shot was a shot for a rebound, not a shot to score. You can tell by the direction and velocity as Finland works it around. The one-timer, he's trying to put that onto Saaralainen's stick. And Vilda is over there to cut it off before it gets there, but rebound jumps out and Savant plays that back in the corner for Misa. Misa tied up, turns that over to Vestarinen. He shoots, George the save, rebound, they score! Oliver Suvanto fires it home and the game is tied. Sentrinä jälleen tarjoaa paikkaa ja nätisti iskee Tappara. Tuulola iskee sieltä lukemiksi 2-0. Näin pelataan auki Kalpan puolustus ja se on sitten Eetu Tuulola, joka rokottaa ja verkot Tötterölle. Toisen kerran ottelussa jälleen. Isokokoinen Suvanto pyöräyttää siitä ja sitten pölisee. Olipa maaginen syöttö ja kuinkas muuten Blichfeldt iskee 7-1. Nyt on kyllä pesukone käynnissä Tapparalla. 7-1 johti Blichfeldt. Ja nyt on se 30 pisteen täynnä tasaluku. Number 3, Istanbul Alalawi.